Tervehdys kaikille! Mun nimeni on Riikka Venäläinen ja mä työskentelen Helsingin Sanomien päätoimittajana. Ja mulla on elämässäni se etuoikeus ollut, että mä oon 18 vuoden ajan saanut harjoittaa journalistin ammattia ilman, että mun tähän journalistiseen työhön tai sukupuoleen tai ylipäätään sananvapauteen on kohdistunut minkäänlaisia rajoituksia. Ja meillä on tältä osin Suomessa asiat todella hyvin. Mutta Afganistanissa asiat ovat vielä hyvin toisenlaisella tolalla. Sillä demokratia on vielä hyvin hauras ja sananvapaus ei todellakaan ole voimissaan. Journalistinen työ on erittäin vaikeaa ja jopa vaarallista, varsinkin naistoimittajille, joiden toimimiseen mediassa suhtaudutaan yhä hyvin kielteisesti. Ja todella moni yliopistossa kouluttautunut ja sieltä ammatin hankkinut naistoimittaja ei valmistumisensa jälkeen joko jää ollenkaan työelämään tai vaihtaa ammattia jollekin vähemmän vaaralliselle ja helpommalle alalle. Mutta tästä kaikista rajoitteista huolimatta Afganistanissa on yhä enemmän naisia, jotka hyvin määrätietoisesti ja pelottomasti suuntautuu toimittajan työhön ja haluaa olla mukana toimittajan työllä rakentamassa Afganistanissa omia yhteisöjään ja omaa maataan ja sananvapautta ja demokratiaa. Ja naistoimittaja tarvitaan siitä yksinkertaisesta syystä, että puolet ihmisistä on naisia. Ja Afganistanissa tämä toinen puoli on valitettavan pitkään ollut aivan liian hiljaa. Ja niin nais- kuin miestoimittajakin tarvitaan sen takia, että saadaan yleiseen tietoisuuteen monipuolinen kuva Afganistanista ja sen yhteiskunnallisesta kehityksestä ihan ruohonjuuritasolta asti. Niin kauan kun tytöt ja naiset ei etene välittämään tietoa yhteiskunnasta, niin kauan on riski siitä, että kuva maan yhteiskunnallisesta kehityksestä jää puolinaiseksi. Ja puolen väestön kokemuksesta näkökulmat jää kokonaan pimentoon tai sitten ei vaan saa riittävästi huomiota. Ja niin kauan kun naisten kokemuksesta elämästä ollaan hiljaa, niin kauan tasa-arvo ei etene ja esimerkiksi tyttöjen koulutus laahaa ihan jäljessä yleisestä kehityksestä. Ja asia vain on niin, että toimivaa demokratiaa rakentamaan tarvitaan kaikkia sukupuolia yhdessä, koko yhteiskuntaa. Ja tämän toimivan demokratian rakennuspuiksi tarvitaan sitä tietoa ihmisten elämästä ja kokemuksesta sieltä ruohonjuurelta alkaen. Mä olen hyvin iloinen ja ylpeä siitä, että saan toimia tämän Afganistan soi-tukikonsertin suojelijana tänään. Ja näin olla mukana tukemassa tätä hyvin tärkeää työtä afganistanilaisten toimittajien ja naistoimittajien kouluttamiseksi ja tukemiseksi. Tämä Naistoimittajat ry:n hieno projekti on sellainen, mistä meidän kaikkien on syytä olla ylpeitä. Koska demokratia ei ole olemassa ilman sananvapautta, eikä oikeaa demokratiaa olemassa ilman tasa-arvoa. Sen takia nämä Afganistanin journalistit tarvitsevat kannustusta, koulutusta ja kollegiaalista tukea, jotta he jaksaisivat toimia demokratiakehityksen kannalta välttämättömässä, todella tärkeässä työssään, Suomeen verrattuna erittäin vaikeissa oloissa. Mä haluaisin tämän konsertin suojelijana lämpimästi kiittää teitä kaikkia, jotka olette paikalla täällä tänään, tukemassa hyvää asiaa, niin esiintyjiä kuin yleisöäkin. Olette hyvin tärkeällä asialla. Toivoa on, ja toivoa on erityisesti silloin, kun ihmiset yhdistää voimansa joidenkin hyvien asioiden eteen, niin kuin tänään täällä sananvapauden ja tasa-arvon ja demokratian puolesta. Mä haluaisin toivottaa teille kaikille tänään todella nautinnollista ja hauskaa konserttia.